testissä Suzuki RMZ 2.5. Katsotaan missä jarrut on tossa. Tässä on tosiaan kulma renkaat vuodelta 2007, kun tää on jonkin aikaa seissyn, niin voi olla vähän liponen. Käydään vähän tossa suljetulla mettäautotiellä koittamassa, että liikahtaako tää edes mihinkään. Voi olla mulle hyvä, että kulkee melkein yhtä lujaa kuin kava. Suttaa vaan! Nelarista mä tykkään, kun saa moottorijarruttaa ja siitä vaan pykältää pienemmälle. Niin kun rossipyöristä yksi unelma olisi just tällainen 2.5 RMZ. Joku tässä sytyttää, että no toki mä tykkään Suzukeista eikä paljon, mutta toisaalta kaikki japsit on kyllä aika hyviä. Ja sit se just, että nelari voisi olla mulle aika sopiva pyörä, kun mä nyt oon suhteellisen rauhallinen kuski. Ja tää on vuosimalli 04 ja tää on kaasarilla vielä. Mistäs me mennään? Mennään tuolta. Todella mun mielestä miellyttävä ajaa, että vaikka vanhat renkaat, mut kuitenkin todella miellyttävä oloinen. Tässä on kahvasuojatkin, jos sattuu kaatumaan. Ja vääntää tasaisesti alhaalta asti, voi olla yksi vaihe tuvassa koko ajan. Oho, siinä venäs käydä hassusti. Okei, tästä tuskin kuulus mennä alaspäin, mutta me nyt mennään. Mistähän täältä ajaisi? Vähän tässä vaan on, oi jo vähän ison pyörän tuntuu tämmöisessä. Tämä on aika ihana kyllä tämmönen nelari, kun voi yhdellä vaihteella aika rauhassa ajella. Mut kyllä siinä kavassa on toki omat puolensa siinä kaksitahtisessa. Rehellisesti sanottuna nelari on kyllä tosi hyvä. Ääni tässä on aika miellyttävä. Vakioputkella aika kova kuitenkin, mutta hyvähän se on, että kuuluu. Ei jää kellekään epäselväksi, että missä sitä tulee vedettä. Aika sopiva maastoa mullekin harjoitella ajamista. Tässä on vaan, että on ehkä hieman kehno lähteen käyntiin. Ja se on ikävä juttu, kun on vaan toi kiksi. Mut sillä lailla kuitenkin ihan riittävän hyvä. Tässä nelariski on just hyvä tällaiseen mun pappomalli ajeluun, että tää nyt ei mene ihan tosta vaan tukkoon, vaikka ei äsken vähän rauhallisemmin. Kun koko ajan vaan tuppaa sutimaan. Hauska peli tällainen 2.5 RMZ-nelari. Kyllä mä luulen, että jossain välissä jos pitää uutta rossia ostaa tai tällaista enskaa tai miksi tää sanotaan, niin voisi olla tämmönen. Tämähän on kuulemma sitä vuotta, että tää on Kawasakin kanssa käytännössä sama pyörä. Mukava vehje.